on vammainen. Joo, se on Pierrosen Lissi. Soitapa iskälle. Ei sillä. Soita. Ei sillä kumiskaan purro. Mä lähden tän kahden yhden tuota aika iskälle, se on mulle siltä. Hei, kuka kaattaa minun pelissä tossa? Minä voin kaattaa. Joo, perkele. Joo, perkele. 7 miljoonaa. Yks tropikalle. 7 miljoonaa. Näyttäkö pizzalle? No ei! Ei tuota grillaamista, että minä olen pois! Ei tuota grillaamista, mitä syö sen! Tuo on pöljä, ei. Otatko se videopätkää? Mulle. Joo, se on tuossa Sprite-pullon sun munan eessä, mene eestä. Olis pistänyt pyöräilyhostilaksi. Mä oon sitko hyvä, että se on lerikille tänne. Sillä vähän se kohtelessa. Ota sitä pöydä, siinä on. Käsikallista. Syö yks makkara. Syö nyt vittu se yks kebakko loppuun siitä. Jossiko, humalassa! Jossoni, paljon oot ottanut? Näin paljon. Siellä lähtee titytystä. Jossi, niin se on ihan niinku meidän mökkinaama. Sitten se on aina kännissä ja tulee meille juttelemaan. Ai, että milloin lähtee titytystä? Niin. Ei vaan. Aina kertoo. Käytkö mantikoita? Ei siellä ole mantikoita. On, mutta en syö. Elä syö niitä, saatana, minun mantikoita. Se pakko ja pakko. Mikä on vittu kuoppa? Mosku kaivannut. Vittu, saa kasvaa kepaakka puhtas. Kepaakko kasvaa. Hei, tuossa vaan. Mikä? Mitä on tulla? En tiedä. Mitä on tulla? Mitä on tulla? Ei, älä ole sitä. Juha, oota! Mitä sä Juha teet? Aja vielä! Jonsson, mennäänkö sunnuntaina tai lauantaina sauvakävelemään? Mennään mihinkään. Ei mennä kyllä huomenna sauvakävelemään, se on ihan varma. Huomenna Jonsson, niin nukkuu ihan vittu maassa rapulassa. Mä ettei vittu siun. Onko tuo se sinun vitun grillivarrassa? Anna mulle. Mä oon laittanut sen koneen, niin lähtikö mulle sen naurata. Joo, heti kun mä saan tän kaapelin tähän, niin sitten. Eikö se oo? Ei oo. Lailla muu. Onko sä kuinka pulissa, kun mä oon varrasti? Elä nyt enää kumpaa minua. Milloin on märkä teepaita kilpailu? Näytäpä.